Jos porttivahti kirjeen mulle kantaa, taas tiedän kuka lupauksen antaa. Ja kaikki sen nyt saavat tietää, en sinua mä aio sietää. Nyt vapautta yksin valvon vain. Komm, wenn ihr wollt. Okay, einfach weiterfahren. En aio sinun vapautta sestää. En myöskään jaksa odotusta kestää. Illalla Das hat er nochmal mit Vollspeed. uuden Warum nicht? kullan Mach doch. aivan varmaan saa. Annan lähtöpassit mä sulle, mene muita narraamaan. Illalla, illalla, La la la.